tervehdys. Ai että onko vaalien jälkeistä elämää? No tottahan toki tässäkin viikonvaihteessa erittäin jännittäviä puoluekokouksia ja vaikka mitä. Mutta jos niistä vaaleista vielä, niin kävikö niissä nyt sitten lopultakaan niin kummoisesti, vaikka vaali-iltana nähtiin jopa järkyttyneitä ilmeitä, niin loppujen lopuksi kokoomus voitti niin kuin kaikki odottivat ja sitten Vasemmistoliitto ja perussuomalaiset vaihtoivat yllättäen paikkaa. No, tässähän kävi sitten niin, että ei tullutkaan iso jytky, tuli iso litku. No, mitä se nyt ottaa? Mielipidemittaukset ainakin joutuivat häpeään, koska ihmiset valehtelivat kyselijöille. Siis valehtelivat, että menevät äänestämään, eivätkä sitten kuitenkaan ryökäleet menneet. Tämä oli vähän sama juttu niin kuin silloin, kun kysytään vaikka television katselusta, niin televisiosta katsotaan aina uutiset ja luonto-ohjelmat ja Seiskaa luetaan ainoastaan parturissa. Poliitikoille nämä eurovaalit antoivat sellaisen nokkelan opetuksen, että jos haluaa äänivyöryllä Euroopan parlamenttiin, niin kannattaa ensin ryhtyä presidenttiehdokkaaksi. Nyt vain harmillisesti seuraavalla kerralla nämä eurovaalit ja presidentinvaalit ovat toisinpäin, että siinä kannattaa olla tarkkana sen taktikoinnin kanssa, ettei ainakaan vahingossa päädy sitten äänivyöryllä presidentin linnaan. Tämän viikonvaihteen puoluekokouksista jännittävin lienee kaikesta huolimatta kuitenkin RKP, jossa puheenjohtajavaali on vielä aidosti auki. Sen sijaan keskustassa Antti Kaikkosen voittoon aika lailla selkeitä pässinlihaa ja kokoomuksessa tarvitaan kamppailla lähinnä varapuheenjohtajan paikoista. Mutta sitä voi tietysti taas kerran kysyä, että miksi puolueet eivät harrasta minkäänlaista koordinaatiota näissä. No, tällä kertaa niitä ei voi kyllä siitä syyttää, että kaikki puoluekokoukset ovat samaan aikaan, koska tässä nyt vaan kävi niin, että kalenterissa eurovaalien ja juhannuksen väliin ei jäänyt muuta kuin tämä yksi kolo. Tässä on nyt viikonpäivät tai ainakin melkein ihmetelty sitä, että suurista puheista huolimatta kaupan hyllyille ei sittenkään ilmeisesti ollut päätarkoitus hommata niitä mainioita 8% luostarioluita, sillä heti maanantai aamuna raivattiin 10 hyllymetriä pikkukauppaan tilaa vartavasten Suomen markkinoille laimennetuille 8% viineille. Anna tää nyt aika erikoista puuhaa ja voi tietysti joku löytää tästä jotain kansanterveydellisiä syitä tästä viininlantauksesta, mutta kyllä tosiasia taitaa olla, että tälle vähän nolona naureskellaan jopa kaanaa häissä. Nyt kun on päästy EM-kisoista eroon, voidaan ryhtyä seuraamaan toisia EM-kisoja. Ja näissä EM-kisoissa on tietysti se hyvä puoli, että ei tarvi enää sydän syrjällään jännittää, miten suomalaiset pärjäävät, että nyt voi sitten ihan huoletta ryhtyä kannattamaan vaikka Englantia. Football's coming home. Come on, you lads.